No, mä tutustuin Opitaan yhdessä ehkä Jyväskylän yliopiston pop-up-messuilla. Ja siinä tapahtumassa mä juttelin paremmin yhdessä ryhmän työntekijöiden kanssa ja sain tietoa Opitaan yhdessä projektista. Mä tarvitsen jonkun auttamaan mua suomen kielen harjoittelussa, koska haluan päästä ykitestistä läpi. Ja itse asiassa mä haluan jäädä Suomeen mun opiskelun jälkeen. Silloin tarvitaan suomen kielen taitoja, esimerkiksi kun haen töitä. Aloin siis oppia suomea Opitaan yhdessä. Me jutellaan monista eri aiheista, joita ykitestissä usein kysytään, esimerkiksi luonnosta ja ympäristösuojelusta. Ja se auttaa mua oppimaan uusia sanoja. Opitaan yhdessä voi tehdä monia eri asioita, esimerkiksi kirjoittaa esseitä, lukea tekstejä ja tehdä koulun kotitehtäviä suomenkielisten vapaaehtoisten kanssa. No, kaikki, kuka haluaa opiskella suomea, voi tulla mukaan. Ja mun mielestä suomenkieliset vapaaehtoiset on tosi mukavia ja ystävällisiä. Joten jos sulla on jotain tavoitteita tai jotain tehtäviä, mä suosittelen Opitaan yhdessä. Musta on helpompi puhua suomea pienessä ryhmässä ja mä tykkään siitä tosi paljon, koska joskus mä vähän hermostuttaa, kun mun pitäisi puhua suuressa luokassa. Ja lisäksi mä tykkään siitä, että mun kavereilla on sama tavoite, niin kuin päästä testistä läpi, ja se motivoi mua tosi paljon. Joo, suosittelen. Jos haluat oppia suomea pienessä ryhmässä tai suomenkielisten vapaaehtoisten kanssa, mä suosittelen Opitaan yhdessä. Opitaan yhdessä on tosi kiva paikka. Ja musta on kiva, että siellä voi saada uusia kavereita, koska se motivoisi sua paljon.